Tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Tänään me ollaan skuuttiparkilla. Mä vedän tällä vehkeellä. Nyt lähtee, ainakin mä vedän eka yrityksiä tupla- tai triplavippiä. Ja sit mä menen tohon striittiosastolle tekemään jotain reilejä. Ja sit tää video aika lailla loppuu. No tässä on ehkä isoin face reveal, minkä mä oon tehnyt tähän asti, mutta aivan sama. No mut nyt kumminkin lähtee. Mä vedän ehkä vielä pari yritystä tätä triplavippiä. Ja sit me mennään tonne striittiosastolle. Näette sen sitten pian. Mutta no, laitetaan vaan tulee. Se tulee nyt. Okei, mä jaksan yrittää tätä. Mennään vaan tonne striittiosastolle. No niin, tervetuloa. Tervetuloa seuraavaan osaan. Siis tää on tää striittialue. Te ette ehkä näe, tuolla on toi yksi reili, tos flättitemppu. No dropataan ainakin ekaksi. Mä näenkö tässä jotain flättitemppua? Okei, nyt mä vedän 360. Ei aivan mennyt ländiin. Mä ehkä koitan vielä pari kertaa. Mikä se reili on, joka näkyy? Se on toi putkireili. Onko lähdetään vetämään? Reilari sieltä toiselta puolelta. Joo, vedä vaan. Toi putkireili on varmaan vaikein reili täällä, mutta on se ihan hyvä. On laitis vähän silleen, tiedätkö, tälleen etukenoon, että toi flätti näkyy silleen, että noin. Nyt se flättikin näkyy. Vähän tästä. Tästä varsi. Ai vittu. Ai lähtenyt varsi. Mä menen vielä reilaa. Tässä videossa ei ole varmaan hirveästi onnistunutta juttua, mutta mä en oo mikään hito pro-skuuttaja vielä. Mutta no mä nyt sessaan tähän vai jotain. Mitä mä tekin sieltä? Vedä vaikka tuosta ja vedät vaikka sitä. Vähän reilaat se näin. Ei tuosta. Tästä. Näin. Täällä. Näin. Pitää ilua pieni. Häh? Pieni. Näkyykö? No, voiko tulla kuvaa? Noin nyt. Siitä on kullanappi, sä voit kääntää sen. Tuu kuva. Eli kuvat siitä. Meni melkein nokkaan. Ai saakeli. Eturek. Tausta. Oe! Tämä aika hyvä itse. Käännösvideota sieltä puhelimella. Okei. Noniin. Tää video oli aika lailla tässä, mut nähdään seuraavassa. Moro!